Huomenta. Tultu Hallankaa tähän Kivikeskon luonnonsuojelualueen aamulenkille tänne. Hallankaa ollaan tässä menossa kohti Kivikeskujärveen. Siellä olisi tarkoitus juoda aamukahvit. Hitsi, siitä lähti teeri vierestä. No niin. Ääni kuuluu tuolla häntä. Tässä voi olla tahalla äsken haisteli, kun se tuossa ilman haisteli. Minä halaan tonne tänne päin. Minä katsoin sitä rantaa. Siitäkin lähti. Mikä ei ollut tässä rannan lähellä. Rannan lähellä nyt yötä sitten. No niin. Mikä sulla alla tuli niin kikki? Liukasta nää kivet. Pitää taas nokialaiset laittaa jalkaa, kun ties, että on märkää ja maasto sellaista, että siellä on liupottaa. No niin, mehän tultiin tähän. Oi, nuotio on paikalla. Eikä hörpätä kahveet sitten. Henki niin märkä, että emme siinä kyllä jurkkaa. Muistaaks sä aina, kun me oltiin talvella tässä? Otin tuossa penkillä kahvit ja sitten siinä olikin joku jättänyt nakkeja sinne. Vanhoja nakkeja ja sitten sä löysit ne ja sit sun piti syödä ne, mutta otettiinkin pojesta eikä saanut syödä niitä. Kun ei ollut muutakaan herkkua mukana, niin oli sen nyt vähän väärin, että nekin otettiin pois. Katopa mitä meillä nyt. Siinä niin, olepa hyvä. Se on halla, niin kaupan täällä sitten. Oh. Tuolta löys kuppi. Syö sä sen, niin mä juon kahvin. Täällä ei oo kaiken näköistä elämää ollut. Tultiin niin ihan kuin hirvenkin, uroshirvenkin. Kiimasta mörinää kuullu, mutta ei viittinyt lähteä mörisee takaisin. Kiima-aika niillä. Se ei oo kiva. Kiva sitten kohdata sitä isoa uroshirveä tuolla nyt, kun se on muutenkin kiimassa. Jätettiin mörisemättä sitten. Tuosta lähti niitä lintuja ja teeriä ja tuli korppeja. Aina luoto herää henkiin, kun on vettä satanut. Sen jälkeen kyllä. Maistetaan nyt kahvi. Joo, viimeksi oltiin täällä silloin talvella ja silloin oli lunta. Lunta ihan mukavasti tuo, ja näyttää tuo järvikin ihan erinäköiseltä nyt, kun se ei ole jäässä. Kesällä täällä aikaisemmin käy. Kannattaa se meidän talviseikkailu käydä katsomassa, niin se oli kans hieno reissu silloin. Vai mitä, eikö se ollut?
Tykkäsitkö sä siitä? Oliko se hyvä? Oli se hyvä, niin. Joo, kyllä. Hienoja paikkoja nämäkin. Mitä sä oot hallaa mieltä, että jos me vielä lähdettäisiin sitten käymään tuolla Niemen toisella puolella, käyty sieltä ja sitten sieltä palattaisiin autolle päin, niin olisiko se semmonen hyvä suunta? Suoraan tää kahvi vai? Joo, silleen mä tehdään. Kyllä se on jo puissakin väri muuttunut, että alkaa kellertää ja punertaan koivut ja lehtipuut. Tuohan se jo syyskuun viimeinen viikonloppu menossa. Kyllä se alkaa joulu lähenee, niin kyllä se rupeaa luontokin muuttaa muotoaan sitten kohti talvea. Hörpätään nämä kahvit loppuun ja jatketaan sitten tonne järve toiseen päin. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Kahveet juotuvat ja lähtiin liikenteeseen. Järven toiseen päähän. Eka kyllä tarkistetaan, että mitä hajuja tässä matkalla on. Tuolla on iso kivi keskellä järve. Siitä on varmaan nimi tullut. Kivikesku. Kyllä pienempiäkin kiviä on tossa. Tossa on iso kivi. Hajuja pitkästä aikaa. Aikaa voi käydä kauan paremmin myös kotimetsissä. On aina koiralle hyvä. Koira tykkää, kun se pääsee uusiin paikkoihin. Tutkii sitten siellä niitä hajuja. Alkuja. Ja tässä lintu. Kyllä.
todella tykkää, kun se on mennyt. Tää. Ai mitä Halle, eikö se ole kiva? Onko se kiva? Ja ollaan sit kyllä. Joku on paljon kuuta. Mitä hyppäisi? Ihan muut mielessä. Onko Hallalla muut jutut mielessä? Taitaa olla. Niin tossa pari kolme viikkoa sitten syyskuun puolivälissä niin tuolla Lemmenjoella oltiin muiden eräopas opiskelijoiden kanssa siellä viiden päivän vaelluksella. Eli siitä reissusta video, jos et ole vielä kattonut, niin kannattaa käydä vilkaseen se, että kyllä siellä oli kans hienoja maisemia ja monennäköistä reittiä oli. Ihan rankkoja päiviä oli, kun mennä tuntureitten ylitte. Halla ei siellä ollut mukana. Että se ei päässyt, mutta isäntä siellä kävi sitten. Sillähän mä nyt lähdenkin Hallankaan heti. Heti vähän retkelle, että pääsee Hallakin. Kuvaa menee käy kyllä ihan työstä, kun ensin alas ja sitten ylös. Okay. Kamera. Käänni se oikein on. Niin, hienosti. Me aletaan saapua autolle tässä Hallankaan. Oli hyvä reissu. Aina mukava juo aamukahvit täällä luonnonelämässä. Se on aina. Piristää mukavasti. Ja lähdetään tästä kotios suunnittelemaan seuraavia reissuja. Pysykää vaan kuulolle. Katsotaan mitä ensi kerralla keksitään. Kiitos ja jatketaan. Moro!